Syysruno. On syksy taas saapunut ja mielipiteitä jakanut. Toisille se on villasukkia ja kynttilöitä, useimmille töitä. Jotkut lausuvat, ihanaa on arki kun alkaa, suosittelen lyömään heitä haravalla naamaan. Jotain häikkää on järjenjuoksussa, jos kiskoo litratolkulla glögiä lokakuussa. Ei maajussikaan taas hirveästi naura, kun paskaksi meni viimeinenkin agroluksin kyntöaura. Horisontissa siintää ruska, kun kuuntelen naapurin valitusta. Se sanoo, puusi mun puolelle rajaa jo kasvaa ja lehteensä tontilleni pudottaa. Kritiikkiin mä vastaan, haista sinä liimotainen perse. Ja jatkan, älä turhaan tästä asiasta meteliä nosta, kaikki tarvittavat asiapaperit löytynevät kunnanvirastosta. Älyllisessä mittelössä naapurini voittaisi vaikka pihlajan oksalle liihottanut punatulkku, lisäksi hän on Audi-kuskinakin tunnettu A-luokan mulkku. Ystäväni Reijo kiipesi huipulle haavan ja tippuessaan sai reiteen keskikokoisen avohaavan. Nyt ei saa Reijo laitettua pihaa talvikuntoon eikä liioin vaihdettua renkaita Fiat-puntoon. Tästä teenkin aasille sillan, jotta tarina pysyy loogisena. Niiden mouhojen alla on todennäköisesti rengas halvin, kenet taas kerran yllättää talvi. Ei olisi Suomessa talousongelmia noita, jos valuuttana voisi käyttää pihalle mädäntyviä omenoita. Sienetkin metsän olisivat ihan kivoja, jos niistä ei väärin käsiteltynä saisi myrkytystiloja. Kynästäni muuten katkeaa kohta